Tästä vissiin tulikin mun videopostaus, mitä Korina oli teille paljon lupaillut, koska hän ei uskalla aloittaa tätä. Täällä on puoli tuntia nyt jännitetty ja pissattu melkein housuihin, että saataisiin tämä video alkuun. Niin nyt mun täytyy sitten täyttää Korina saappaat ja alkaa hommi. Eli me ollaan tehty tällaiset kyltit ja sitten meillä on tuossa muutama kysymys, jotka käsittelee meidän parisuhdetta. Voidaan ihan aloittaa niistä, että vastataan molemmat sitten kylteillä. Eli kumpi valittaa enemmän? Meikäläinen. Ja kumpi tekee parempaa ruokaa? Molemmat. Sulla on vähän väärin nyt. Molemmat tekee ihan yhtä hyvää ruokaa. No joo. Kumpi kaipaa enemmän omaa aikaa? Älä kato muulta. No mä katsoisin, vastaako oikein. Ja kumpi leppyy nopeammin, jos me ollaan riidelty? Mä oon aika pitkä vihainen loppujen lopuksi. Mm. Sitten kumpi tekee on enemmän kotitöitä? Miks sä vastaat? Mut mä hoidan enemmän tyttöä sitten. Kumpi haastaa riitaa ja kiukuttelee enemmän? Meikäläinen. Miksi sä huijaat tässä? Miksi sä huijaat? Kun mulla jäi tää päältä näin. Jaha. Ja kumpi on meistä romanttisempi? Teikäläinen. No meikäläinen. Ja kumpi myöhästyy aina? Mun ei varmaan tarvi vastata. Kumpi meistä vie tytön rokotuksiin? Ja kumpi tekee isommat päätökset yleensä? Meikä. Kumpi vaihtaa kakkavaipan? Molemmat. Älä huijaa. Molemmat vaihtaa. Ja kumpi kaipaa enemmän hellyyttä? Mä. Niin. Minä kaipaan. Kumpi voittaisi painimatsin? Tää ihan totta. Ja kumpi hoitaa tyttöä, kun molemmat on kotona? Joo, aika tasaamme menee nää. Kumpi on perheenpää? Tää, yksi on perheenpää. Tämä täällä. Äiti ja pikkumuru. Äiti ja tyttö. No niin, mut pikkumuru enemmän. Sitten meillä on lisäkysymykset, eli mikä ärsyttää toisessa? Mikä mussa ärsyttää sua? Mä ärsyttää se, kun sulla puhuu ja sä et vaan kuule, etkä nää. Okei. Pitkät piuhat. Onks mä silloin... Pitkät piuhat. No niin. Onks mä silloin yleensä puhelimen kanssa? Olet ja koneella ja kävelet muuten vaan hahuille tuolla ympärikään. Missä maailmassa? Niin. Okei. Sussa ärsyttää se, että sä jätät sukkia aina pyykkikorin viereen lattialle, vaikka siinä olisi metri enää. No vaan muistuttamassa, että pesepäs nämä. Niin, kiitos. Ja sitten, mitä rakastat toisessa? Mitä piirrettä sä rakastat mussa? Niitä on niin paljon. Mutta sano yksi. Mä osaan mainita. No mä rakastan sun tommoista äidillisyyttä, mitä sulla on. Okei, kiva. Mä rakastan sussa sitä, että sä osaat puhua asioista avoimin mielin, avoimesti. Että ei meillä ole semmosia asioita, mistä mitään ei voitais käsitellä. Ja mitä ärsyttävää tapaa sä oot oppinut rakastaa mussa? No, kai sen alkuttaminen. Vaikka sen alkutatkin, niin kyllä mä sitä silti rakastan. En mä osais olla ilman sitä alkuttamista sitten enää. Niin. Okei. Okay. Ja mitä ärsyttävää tapaa mä oon oppinut rakastamaan? No en mä kuule tiedä. Varmaan sitä, että sä huudat aina autossa kaikille vastaan tuleville ja ohittaville ja hitaille autoilijoille. Mm. Ja nopeille. Ihan kaikille, jotka ajaa sun mielestä väärin. Niin. Mutta ihan kaikille. Mutta siinä oli meidän kysymykset ja toivottavasti te tykkäätte meidän videokustauksesta. Minkä aloittaminen kesti ihan hirveän kauan. Kiitos. Kiitos. Heippa.